Nimikin meni väärin. Hetkinen, siinä se! Kaikki tietää, että kahviloissa kirjoitetaan nimet väärin. Niin? Se on meidän uusi mainos. Jos nimesi on väärin, koul uitetaan teepannussa. Jee! Eiku, mitä? Musta tee Jeremiah Bugglestein! Chai Flaring McFlogster! Vihreä tee Bob Brattlebottom! Vau, wow, se toimii! Darren, vihreä tee odottaa! Darren! Siis Gareth! Oikeesti? Ai, joo. Maali! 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 Anna nyt jo mennä, Darren! Darren!